Keletapit ovat 4 kaikkeen kyrpiintynyttä kaverusta. Kele, Tana, Tu ja Sviddunääs. Nämä televisiosta tutut tuittupäät, keletapit, ovat joulun toivotuin lahjavinkki pukin konttiin. Keletapit ovat eri pituisia. Sviddunääs on suurin ja hänen pinnansa katkeaa todella helposti. Tu on pienin, mutta hän kiroilee eniten. Tana on vihreä keletappi. Hänen suosikkieesineensä on koskenkorvapullo. Kele on keltainen ja hän saa usein raivokohtauksia. Keletapit vihaavat toisiaan hyvin paljon. Kun keletapit kyllästyvät toisiinsa tarpeeksi, he käyvät toistensa kimppuun ja repivät silmät toistensa päistä. Ja mikä parasta, keletappinuket myös puhuvat. Oi perhana! Nyt tuli turpiin! Jokaisella keletapilla on oma hokemansa. Juman kavitama on keletappia kohta lättylätisee. Jumanka vita, mä oon keletappia kohta lätty lätisee. Jumanka vita, mä oon keletappia kohta lättylätisee. Jumanka vita, mä oon keletappi ja kohta lättylätisee. Eikä tässä vielä kaikki. Mielenkiintoiseksi nämä TV:stä tutut törkyturpaiset raivopäät tekee heidän masunsa. Yhtäkkiä alkaa kuulua outoa ruplatusta ja keletapin mahasta näkyy, miten paljon olutta ja makkaraa keletappi on ahminut. Osta oma keletappisi lähimmästä rautakaupastasi jaloviinapullon hinnalla. Kaukana jossain on Kapakan mäki, siellä rähjää keletappiväki.